Laskee tuota korkeutta. Ensimmäinen käsi. 4. Toinen tässä 2,88 ja 45. Samat ohjeet tää edellä. Jos nyt tyttönä ottaa vähän liikuntaa sieltä, teille nukuu. Ihan totta. Lähtölaskelmat siellä tehdään. Joo. Näet köydin sen pohtusta, niin ihan köydin. Ei. Kato paljon sykää. Saltussa. 150. Joo. Saaskohan tuo etäisyyden pidetty? Mitä sanot? Tuo etäisyyden, tai tämän kameran pidetty sille, että ainakin jos alattua. Se olisi kyllä rikki. Parhaimmat kuvat tulee, kun kuvat omaa naamaa. Se on Mikä? muuten sellaista tärinää vaan. Jaa. Lähä. Okei, se olisi vaan. Ja valmis. Lähtölaskenta. 3, 2, 1, mene!